Mikäs tää nyt oli tää? Mikä tää oli tää uimarannan nimi tai tää Sysmän? Aurinkorannan uimaranta tai Kosken niska veneessä tai Hartola. Hartola. Niin, eikä Sysmä. Taineovirran alkupiste. Joo. Nyt minäkin tiedän, missä ollaan. Joo. Toivottavasti päädytään Taineovirran päähän, eli Sysmän Päijänteen kupeeseen. Ja se viimeinen pato. Nuoramoisessa. Joo. Niin se on se meidän. Siellä on auto odottamassa. Kyllähän sitä niin kuin vaikka kaatuukin, niin virran mukanahan sitä sinne ajautuu. Niin, joo, ei tarvitse pitää. Tuonne päin. Lähtö. Lähdön tunnelmaa. Mistä puhutaan? Se PDF-stä katsoa sitten välillä. Niin joo, ne sitten niissä koskissa ne. Niin, ettei mene suoraan siihen. Niin. Ehkä yleensä minulla sitten ilmamointia. Kyllähän täällä jo pikkasen tuulahteleekin. Joo, ja se tulee just tuolta suunnasta. Joo. Mikähän tällä olisi voinut pipo olla eikä lippis. Meillä on varmaan nyt tällä hetkellä kiikkerivehje, kun painopiste aika ylhäällä. Joo, se on varmaan just näin. Kamaakin aika paljon. Vedetään tossa kohta keula tuonne. Tosta samaa ajolinjaa, mistä Ossi vetää. Kuuntelet sieltä ohjeeksi. Mikäs täällä lämpimässä auringonpaisteessa meloskellessa? Suomen kesä kaunein. On. Ja siis yllättävän vähän luminen kesä, että eilen satoi vaan pikkasen siinä tullessa. Sinne jää nyt nelostie taakse käytiin. Alitettiin nelostie siis. Aina on vastatuuli, riippumatta tuulen suunnasta. Paitsi Jämsässä silloin pieni hetki oli sitä myötätuulta, mikä saatiin todennetusti vielä tallennettua. Sä menit silleen melalla tälleen pidit ja tuuli vei. Siellä on nyt katsoma. Niin, no niillä pitää olla vettä. Kättähän ne saa heille. Entäs se ei tän kovempaa virtaa kumminkaan? Vai jatkuu tää vielä miten? Tässä tulee semmonen vähän kuohuvampi paikka vielä. Okei. Okay. Tää ei ollut varmaan se. Nyt vaan suoraan siihen rantaan. Mene vaan. Melo. Meillä pitäisi olla vauhtia.
Me nyt tultiin tähän. No niin, ja rupee kääntää. Hyvä kun tää madaltu tänne, niin se ei ruvennut kallistamaan hirveesti. Ossin sai suhtumaista tuon kiven toiselle puolelle melkein tähtää, niin sit se osuisi. Niin toho. Niin. Joo. Mutta jos se tähtää kiven tälle puolelle, niin se on tuolla koskassa. Ai et ennota köydestä. No ota vaan kiinni, mutta ollaan vedästä. Niin, kiinni. Joo. No joo. Hyvin meni. Tähän tilataan taksi tänne. Ja. Hyvin se siitä. No joo. Hyvin meni. Tähän kun olen tähtää vaan, niin tuota. Ossihan ei tos paljon mitään tehnyt. Joo, eikä mekään varmaan tehdä hirveesti, niin jos näyttää siltä, että se menisi, niin kuin, että antaa sen virran niin viedä. Huuda sit oikea tai vasemme. Joo. Joo, sitä, että mitä melotaan, niin mä sitä huudan. Just niin. Noniin, ready. Joo. Noniin, ja sit läks. Mahtoiko se silloin oli tuo kamera? Mahtoi. Siitä se meni oikeasta kohin ali. Ei saada tulla. Hyvin menee. Ei ole yhtään osumaa vielä. Siinä tulee. Ei tullut, tuli pikkasen. Kato, jykä on tullut vastavirtaa vastaan. Hyvinhän tää meni. Aika helvetin hyvin. Joo, noita kiviä varoittava. Tässä on matkalla näköjään. Vielä tässä voi käydä, jos poikittaa tuohon. Ja reagoikin aika hyvin, että keula pystyy ohjaamaan kivat. Joo. Siinä on kivi varmaan. Joo. Joo, eikä tarvinnut paljon ohjeita huudella. Ossi näytti, että tuonne vasemmalle. Ai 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 ai. Pikku pusu tuli, mutta se oli hyvin pieni. Ai joo. Erittäin pieni. Ei kahdella. Tässä on aika pitkälle tämmönen kivikaistalle tulee. Se oli mahtava. Näin, tää meni hyvin. Loistavaa.
täytyy sanoa, että mua nyt jännitti kyllä tuossa tämän kanssa, tämän vekottimen kanssa. Niin. Kajakilla en olisi jännittänyt yhtään, joo, mutta joo, tämän joo kanssa kyllä jännitti. Ja mulle taas päinvastoin, että ei jännittänyt. Niin joo, ja sä olit oikeassa, niin tämähän meni. Mikä tää? Oliks tää Myllykoski? Otilankoski. Otilankoski. Joo, ei tästä ehkä ihan ois kanootilla mennyt. Tämä jätettiin ihan suosiollani laskematta. Sieltä olisi kunnon tikutus tullut. Otta kiinni. Hyvin menee. Tässä on se laavu sit tuolla jo oikealla, mutta niin kuin tässä piti, että mennään vasemmalta ja sit tullaan takaisinpäin tuonne laavuun. Jaha. Joudutaanko me nyt ekana, jumalauta? Siltä vähän vaikuttaa. Pitää irti ekana. Mitä? Pitääkö laittaa joku muu ekana? Voihan se olla, niin katsotaan. Ei toi näytä kyllä pahalta. Oliko meidän tarkoitus rantautua? Joo, ne meinas, että siinä laavulla nyt oltaisiin jonkun aikaa. Okei. Okay. Jos meidän aikataulu sallii tämmöset. Mä en tiedä. Oliko se laavu tässä? Onko se laavu tässä? No, tässä lähellä. Mun aikataulu sallii kaiken maanantai-aamuun asti. No, ei mullakaan väliä. Sä on vielä saanut kaatumista nauhalla. En ja toivottavasti en saakka. Pitäisikö tähän näytä suoraan? Tee ihmeessä. Eskimo käännös. Niin, kannattaetaan. Kato siellä Ossin perässä. Joo. Siinä on kivi siinä vasemmalla. Joo. Tuollahan se laavu on. Tästähän me olisi päästy jo oikealle puolelle. Olisiko pitänyt kääntyä? No, tiedetään tuolta Ossin perästä. Vai pääseekö sieltä? Onko se ihan no vastavirtaa meillä. Nyt mennään ylävirtaa takas. Määrä suunta, niin käännetään mennään ylävirtaan. Pakko vissi kääntää näin jarruttamalla. No ei se kääntynyt. Tänne vaan. Täällä on se laavu. Yllättävän kovaan virtaan tääkin menee niinku vastavirtaan. Kyllä.
hyvin painaa. Niin tonne ojaahan siinä oli, kato yksi opastus mennä. Niin ja tuitetaan siitä. Niin. Eiköhän myö tähän viereen. Joo. Löytyi kiviä. Siellä kiisa kiisa. Niin sä tahoit itelles tommosen astinkive. Ota mä tuun pois, niin ei tarvi tuota pohjaa hangata. Noin. Saavutettiin tää sadealue. Pientä ripsintää niinku. Onko nyt varmaan kohta puoli tuntia satanut. Mutta ei tämmönen pikkunen tihutus, niin tää ei oikeastaan haittaa yhtään. Sitten jos satas silleen kaatamalla, niin sit ois vähän ikävempi varmaan. Kirveskosken pato kannettava tästä. Tuolla jossa on, mistä saa takas veteen, ja tuolla on kanootit sitten, mistä kannetaan. En tiedä kummalla on väistämisvelvollisuus. Tuonnehan se menee joku polku, mistä saa kanniskeltua. Joo. Niin sun kanotti kierrätetään tosta. No niin. Tähän tuli se alla. Ensimmäinen on jo yli sieltä. Jes. Nyt toimii taas. Nyt toimii, joo. Hyvä homma. Ei hintä GoProta koskeen. Ei ainakaan tarkoituksella. Eikä kirvestä koskeen, vaikka ollaan Kirveskoskella. Kirveskoskella, niin. Jätimme melomatta tuon ja kannomme. En näkeekä tosta tonne, mutta... Tuosta nyt tänään on ollut tukat kyllä vetänyt päjäkkiin tuossa. Tuossa nurkassa. Ei niin. Teeret kujeltaa jossain tuolla. Onko teeri kujeltaa? Just sitä kyyhkyä tarkoitin, että kyyhkyt kujertaa. Luontoihme. Siis kesä taitaa tulla, kun vettä sataa ja aurinko paistaa. Kyllä taas kelpaa vaihteeksi. Ja kun ei noita tummia ennusmerkkejä, niin ei niihin kiinnitetä huomiota, niin... Kaikki on hyvin. Pitkästä aikaa järvimelon. Ankarassa myötätuulessa. Mitä? Ja ankarassa myötätuulessa. Niin on. Järvimelontaa myötätuulessa. Harvinaista herkkua.
takaisin tänne ja ottaa uudestaan tää. No sähän olit piirtänyt siihen niitä lämmittelykiekkoja. Et saa sen vastatuulikokemuksenkin sitten. Ropi. Kyllä se kohta tuntuu se lämmin auringonpaiste mukavalta. Niin on. Pulikoimaan tuossa lämpimässä vedessä. Aurinkoa ottaa levyttämään niin. Melanoomaa hankkimaan. Tää on varmaan aika matalaa, kun on noita kasvustojakin tossa. Säät suosi. Saitko riittoisia haukifileitä? En, hauen laski pois. Okei. Minkä kokoinen? Pieni. Joo. Tuliko muuta? Okei. Ai vei, mitä vei uistimme? Pohjaa äsken jäi. Aa. Tää oli tää laituri ihan poikittain tässä. Mä työntelin sen tälleen suoraan. Tuolta hallia. Joo. Vetästäänkö Jyrkiä vielä vai? No, voi sitä sitten vähän vaikka. Pääsen sitten katsotaan, kun on ne hyvät kengät, katsotaan. No. Joo. Kyllä. Tää on jännä laavu. Jännän mallinen tämmönen. Joo, tänne jää. Miksiköhän? Siellä on vessa ja puuliiteri. Ja... ei joku huusi. Huusi ja puuliiteri. Ja puita löytyy tarpille ihan hyvin ja riipparille. Ja... varmaan telttapaikkaakin. Hirveskipa, no tämä on jo merkillistä. Joo. Me aloitettiin jo lämmittely tuossa rommella. Aijaa. Ei tulilla. Ei. Noni, majote on pystyssä ja taas solmuja vähän harjoiteltu. Vieläkään ei ihan rutiinilla suju, mutta eiköhän se tästä. Eli ensin viritin ton tarpin tuohon sadesuojaksi. Opetteli just sitä, että ensin tarppi viritetään, jos sataa, ja sitten vasta sen jälkeen tällä tarpi alla touhutaan ja viritetään sitten tää riippari. Sen sain nyt tähän aika mukavasti sitten istumaan. Ja siinä se sitten ensi yön yöpaikka komeileepi. Naapurihan mulla on tuossa hyvin lähellä, eli Antti on virittänyt tähän oman lukaalinsa. Tää on aika kaukana tuolta sitten tuolta itse laavulta. Se on tuolla jossain. Miks tuo nopea? Minä olen laskenut, että 75. Joo. Hyvä. Joo, mä en tiedä. Vieläkö meinaat, että ne siinä kuivas? No kyllä se lämmittää varmaan jonkun. No joo, en tiedä. Mikä Haaviston niemen laavu. Joo, mä oon katsot tällä reunalla, niin onks se tolla? Joo. Meillä on ihan omat pesät tuolla kuusten alla. Tässä on ollut tommonen puna. Niin. Mitä? Onks se lampu? Ei, mulla on sininen ja vaalein siinä. Jos mä en tota telttaa. Se suojaisi tuulelta siinä.
Täällä paistaa aurinko. Ei mikään hirveän lämmin silti ole. No vähän oli silleen nukkumaan, kun rupesi, niin siinä oli pikkasen vilpone. Ennen kuin sitten lämpesi. Ja... Mut kyllä silleen, no sama just semmonen, että just ja just pärjäs, että... Jossain vaiheessa oli semmonen vähän niinku, että meinaako tulla kylmä, mutta ei sit kumminkaan tullu. Ja heti jos tästä patjalta niinku joku olkapää niinku makuupussissa paino niinku tohon, ettei ollut patja siinä välissä, niin sit se hohkas kyllä kylmää toi kangas sitten. Meilläköhän noin nukkuu tuolla laavulla. Kun ei oo tullut vastausta mun settiviestiin. Eikä kuulu oikein ääniäkään. Eihän täällä enää nukutakaan. Huomenta. Mä laittelin viestiä, että joko täällä ollaan hereillä. Katoin etukäteen, kun syvyyskäyrätkin näkyy, tuolla olisi hyvä paikka kokeilla jigittelyä. Tuulee liikaa. Ei. Tuolla ankku. Ei ole mukana. Joo. Ajattelin, että ei ehdi keskittyä kalastukseen. Pitää nyt vetää tota uistinta vähän. Tuonne päin kyllä lähinnä. Tuonne on se. Saarinko on tuolla. Tuolla. No niin, nyt me lähdetään tästä, niin sinulta saa muu virrat. Ikuistettava päijänne hetki. Vaikka nyt ei vielä ihan siellä ollakaan. Ei tämä huono ole. Missä hyppäs kalaa? Oho. Lentokala. Lentokala. Ei jäänyt. En nähnyt. Nyt lähti paita. Pitäisikö toi sadetakki tosiaan ottaa? On tää aika lämmin. Kyllä mä taidan tehdä sen nyt. Tuntuu, ettei hankkeita tarvii. Kun on vielä fleeceä päällä. Ja... Itse asiassa niin tota, se oli jo ensimmäiselle järvelle mennessä. Se kato, kun aurinko paistoi ja pääsi siihen aurinkoon niin melomaan, niin se niinku sinetöi ton ratkaisun. Mikä menee sieltä? Se jo hurraa, vaikka ei oo koski ohikaan. Suoraan kiveen. No se kääntää vielä tän siihen. Se on jännä nähdä mihin tää haluaa mennä. Oma halu. Tää vauhdilla keskeltä, niin se ei ehdi kolaa. Meidän kanootilla on ihan omat halut mennä.
Kyllä se siihen ajautuuko tuosta välistä. Noitte kahden välistä. Niin. Onko siinä kivi niitten keskellä? Mä ajattelin näitte kahden. Niin. Niin tohon korahtaa. Aika lähelle se sitä kiveä niin kuin siinä kumminkin niin kuin haluu mennä. Osuu. Osuu. Kyllä. Toivottavasti ei. Tämäkin on nyt todistettu. Joo, kyllä. Tää on vähän vihamielinen meitä kohtaan. Kyllä, ja itse tuhonen. Hyvinhän se silleen rauhallisesti mennessä niin meloskelee ja niin. Ette, ja sitten niinku etsii leiripaikat ja joo joo. Enemmän tommoset niinku romanttishenkis niin. Ratkaisutyyppistä varsinkin jos on miesporukalla. Toimii milloin tahansa. Sauniina. Kuutamoilta. Joo. Lämmin kuutamoilta. Joo. Tänne se kattelee jotain. Havainnoi lintuja. Se jarruttaa enemmän kuin meillä. Lukiko jossain oppaassa? Se oli se kaveri, joka menee kiutakengästä kanotin. Ehkä se, että jos me vaan jarrutetaan, ettei ainakaan minusta kokenutta meloja. Tostakin on sit väylä tosta suoraan. Joo. Mä veikkaan, että otetaan tää kumminkin tää vasen. Vai mitä oot mieltä? Mennään. Mukava pikku virta. Oo, no tässä on ihan hyvä. Sullakin käänti tolleen. Se nappaa meidät taas. Niin jo. Mikäs tie myö nyt alitetaan? Sysmä Heinola. Se imaisee meidät tonne alle. Mad Riveri haluu sinne. Joo. On kyllä Savon selkä tässä. Okei. Okay. Alright.
reissun viimeinen järvimelonta menossa. Sitten kun päästään jokeen, niin sit sitä jokea pitkin autolle. Heslintuja on kovasti. Onko toi nyt se päätepiste tuolla? Joo. Toi sauna tossa. Tää on se rantasauna. Joo. No. Mitä? Siinä on kivi. Näitä. Näin. Mennään oikealta. Joo. Jarruttaa enemmän kuin soutaa. Mä koko ajan jarrutan tässä. Niin toi lokki tossa betonilla. Niin. Naurulokki. Eikö näin virtavästäräkkiä? Vielä.